Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Ja tällä kertaa jatkuu taas haastattelut. Eli nyt meillä on Hamsterit elokuvan pääosan esittäjän Peter Frantzenin haastattelu. Oli todella mahtavaa päästä haastattelemaan Peter Frantzenia. Olen ollut todella suuri Frantzenin fani. En nyt edes muista kuinka monta vuosikymmentä, muistan aina hänet Pahoista pojista ja Rööperistä ja niin poispäin. Ja nyt mies on tehnyt uraa jo Hollywoodin puolella Vikings-sarjassa sekä Wheel of Timeissa ja muualla. Niin miten mies on palannut nyt Suomeen ja tehnyt taas kotimaassaan sitten elokuvaa ja sarjaa ja niin poispäin, niin juttelimme Frantzenin kanssa paitsi tästä Hamsterit-elokuvasta, niin myös vähän siitä, että millaista oli työskennellä taas vaihteeksi Suomessa. Viime kerrasta on jo hieman aikaa. Peter kertoi myös asumisestaan Ranskasta ja elokuvissa käynnistä, onko tullut käytyä elokuvissa, onko aika ollut elokuvissa käymiselle, sillä mies tuntuu olevan mukana niin monessa tällä hetkellä. Sen lisäksi hän kertoi juuri tästä Hamsterit-leffasta ja millainen niin kuin intohimoprojekti tehdä Veikko Huovisen kirjoista aina elokuvia yhdessä Markku Pölösen kanssa, jonka kanssa he ovat aiemminkin tehneet yhteistyötä. Ja Frantzen kertoi myös, että miten ehkä eroaa elokuvien tekeminen tuolla Hollywood-tuotannoissa tai sitten täällä meillä kotomaassa Suomessa. Tai sitten mahdollisesti jossain Englannissa, Ranskassa, sillä mies on tehnyt todella paljon, todella monessa paikassa. Oli todella mukava päästä juttelemaan yhtä meikäläisen lempparinäyttelijää täältä meiltä Suomesta. Ja sen pidemmittä puheitta, ei muuta kuin haastattelun pariin. Tervetuloa oikein paljon näyttelijä Peter Frantzen. No mutta kiitos. Hamsterit-elokuva. Kerros vähän, miten päädyit tähän elokuvaan mukaan? Tämä on yksi niitä semmoisia vähän lempilapsityyppisiä juttuja, minkä on sitten, missä on ollut mukana oikeastaan ajatuksellisesti monta vuotta. Ja tietenkin monista eri syistä, niin vasta nyt saatiin sitten tehtyä. Mutta tämä on tietenkin monien lämpösten lämmittäviä asioiden summa, eli tietenkin alkuteksti, joka on Veikko Huovisen teksti. Olen tavannut ja tutustunut Veikkoon Koirankynän leikkaaja elokuvan tiimalta. Veikko oli seuraamassa elokuvan kuvauksia ja mahtavaan niin kuin humoristisen, satiiriseen, myhäilevään tapaansa tuijotteli pitkien kulmakarvojen alta kimalteleviä harmain silmi ja hyväksyvästi nyökkäili kuvausten aikana, niin, ja sitten me tutustuttiin, ja tietenkin se on yksi iso juttu, ja Veikon tekstit muutenkin on lähelle sydäntä, ja semmoinen hänen niin kuin näkemyksensä ihmisyydestä, miten pieniä me ollaan, mutta yhdessä ja luonnon kanssa yhdessä meistä tulee suuria ja vaikuttavia ja kokonaisia olentoja, niin se on yksi syy tietenkin, vähintään yksi iso syy, seuraava syy on tietenkin Markku Pölönen ja Marko Röör, Matilda Röör tuotanto. On saanut tehdä niin kuin elämäni ensimmäisiä isoja elokuvia näiden herrojen kanssa ja tuotantoyhtiön kanssa. Ja tietenkin tämä aihe on tosi tärkeä inhimillisyyden niin kuin parhaita puolia korostava leffa absurdilla huumorilla ja kohotetulla niin kuin kohotetulla karakterilla tehtynä, missä sai oikein kunnolla näytellä ja rohkeasti ja kaihtamatta kumminkaan semmoista lämpöstä ja vitsikkäällä tavalla lämpöstä suhtautumista elämään ja roolihahmoihin. Tämä on niinku jotenkin semmoinen, mulle oli niinku sydämenasia tehdä tämä elokuva ja kunnia-asia ja varsinkin tämmöisenä aikana,
että tämä pandemia tietenkin ja sitten Ukrainan sota, niin tämmöinen elokuva mun mielestä on hyvin puhdistava. Mm. Puhdistava ja sillä tavalla katarttinen niin kuin katsojakokemus, mutta itse tekijänä niin täällä oli semmoinen niin kuin huojentava hetki huomata, että kiitos, että saa tehdä tämmöisiäkin elokuvia välistä, koska on itse tehnyt aika paljon semmoisia raskaita rooleja ja väkivaltaisia ja tässä ei ole mitään semmoista. Tässä on niin kuin mielenrauhaa promaava ajatus ja tota noin, niin nimenomaan semmoista, että miten sä nostat itsesi oikeastaan ja toiset murheen alhosta. Että tää on niinku semmoinen välittämisen leffa, että tota, kukaan ei ole suurempi toista eikä parempi toista, vaan kaikki on niinku eläimet ja ihmiset tasa-arvoisia sillä tavalla. Ja tota, se vaan riippuu meistä, jotka on vähän vahvempia astioita, niin kuinka me jaetaan sitä meidän energiaa ja jaksamista muille. Ja tota noin, niin vaikka millä keinoin, että tässä elokuvassa nyt tehdään kaikki överiksi, mikä tietenkin ei ole välttämättä mahdollista oikeassa elämässä, mutta tämä antaa hyvin paljon tota niin kuin semmoista iloa ja riemua elämiseen tämmöisenä aikana, että tämä niin kuin mulla oli aivan uskomattoman hieno olla tässä elokuvassa mukana ja uusien ihmisten kanssa, joiden kanssa en ole tehnyt pitkään aikaa, kun tämä oli elokuva, siis mä en ollut Suomessa tehnyt 5-6 vuoteen elokuvaa ja tota, siinä ajassa elokuvan tekijät ryhmä vähän vaihtuu jo, vaikka sielläkin oli tuttuja ihmisiä tietenkin mukana paljonkin, mutta sitten niin kuin näyttelijöissä niin uusia tota, tuttavuuksia, jotka aivan uskomattoman hienoja näyttelijöitä ja tota, lämpimiä ihmisiä, mitkä niin kuin Pölysen Markku osaa kyllä nähdä ja kerätä ympärille ja kerätä tiimiksi ja tota, näin poispäin, että tässä niin kuin, mun mielestä yhdistyy kaikki semmoiset attribuutit, minkä takia mä sanoin, että monta vuotta sitten jo, että kyllä mä lähden. Jo. Kyllä. Ja siis täytyy heti sanoa, että joo, meikäläinen ehkä on eräänlainen kyllä fani. Loistavia elokuvia tullut vuosien varrella, omia suosikkeja, Rööperi, hyvinkin erilainen tietenkin leffa ja Pahat pojat. Ja onhan siellä sitten tosiaan käyty, viimeksi taisin nähdä Ajanpyörä-sarjaa, jossa olit myös mukana, joten millaista oli tulla taas niin kuin tekemään Suomeen elokuvaa tämän sen niin kuin Hollywood-tuotantojen jälkeen? Mahtavaa. Eihän se tietenkin tässä on se omalla kielellä tekeminen iso juttu ja ystävien kanssa tai kollegojen kanssa tai mitenkin, mutta jotenkin tämä tietenkin kun tekee ympäriinsä maailmaa ja leffoja, niin se perhe suurenee, mutta kaikki on niin kuin saman asian äärellä aina, että tämä niin kuin tämä tekeminen ei muutu miksikään, ne lainanalaisuudet ovat olemassa samanlaisia ja prosessi on monesti samanlainen. Se varioi tietenkin roolin ja aiheen ja maailman mukaan, mitä sitten rekonstruoidaan tai luodaan niin kuin kulloiseenkin tilanteeseen. Ja totta kai jossakin isoissa tuotannoissa on se, että sillä on puitteet huikeat, on se raha tietenkin, mikä niihin laitetaan, mutta siis ei sillä ole mitään merkitystä. Se kaikki, sillä on merkitystä, mitä sillä sanotaan sillä elokuvalla ja miten se tehdään, miten toisia kunnioitetaan sen tekemisen aikana, miten se saadaan yhteiseksi tuotannoksi perheen sisällä sillä tavalla, jotta sen voi antaa muille. Mm. Niin totta, ei sillä ole se. Kun saa olla Suomessa ja saa tehdä omaa rakastamansa työtä rakastamiensa ihmisten kanssa, niin mä en tiedä mitään sen parempaa. Että sillä tavalla hyvin etuoikeutetussa asemassa sain olla taas kerran, kun täällä niin kuin sain viime vuonna tehdä. Sain olla mukana tässä elokuvassa Hamsterit sitten TV-sarjassa Helsinki Syndrooma, niin mä sain semmoisen mahtavan niin kuin kattauksen suomalaista huippuosaamista, mitä niin kuin
täällä on ollut aina hyvä tehdä, mutta nyt niin kuin mä huomasin, että täällä on vielä tää tekijöiden taso on noussut todella hienoksi ja kansainväliselle tasolle ja tota, aivan uskomatonta porukkaa, joka vaatii itseltään paljon. Et kaikki aina vaatii tietenkin, mutta mä koen, että nyt ihmiset on niin kuin enemmän spesifioinut jotenkin omaa osaamistaan omassa alueessaan niin kuin, ja viilanneet sitä vielä paremmaksi kuin, kuin tuota, viimeksi, kun olin Suomessa töissä. Ja tuota, en tiedä, se eroa ulkomaalaisen tekemiseen ei ole ehkä muuta kuin jotkut budjetit sitten jossain määrin, mutta aivan. Ei niin kuin sillä tavalla ajattele. Joo, kyllä. No, miten sitten tässä elokuvassa oli paljon mukana näitä lapsia, niin millaista on näytellä lasten kanssa? No, mä tykkään lapsista, mä tykkään niiden energiasta ja niiden maailmasta, mikä niin kuin, tää on vähän klisee aina sanoa, mutta näyttelijä vähän haluaisi ehkä löytää itsestään joka roolissa, joka tuotannossa sen lapsen, mikä antaa, on avoin ja antaa niin kuin vaikutteiden tulla itteensä ja sitten oman myllyn kautta tuonne ulos sitten katsojalle. Ehkä jollain jostain muusta kulmasta kuin kun aikaisemmin ja tota, lapset on semmoisia, ne on omalla lailla arvaamattomia, mikä tekee tilanteesta joustavaa ja sitten pakottaa aikuiset olemaan joustavia tai tota noin niin pitämään suitsia jollakin tavalla ja ohjailemaan. Se on hyvin mielenkiintoinen prosessi aina lasten kanssa olla tekemisissä ja mä oon itse saanut ohjata yhden elokuvan, missä oli pääosassa lapsia. Ja se on, lapset on tärkeintä, mitä maailmassa on. Et se on niin kuin, mä ainakin koen näin, että tulevaisuus on, kaikki on siellä ja tota, mitä me annetaan heille, miten me käyttäydytään heidän seurassa, miten turvassa me lapsia pidetään joka tilanteessa, niin se on meidän aikuisten vastuu ja äärimmäisen tärkeää, kuinka me heille esitetään esimerkiksi tätä alaa, mitä niin kuin tässä on tietenkin kautta aikojen, se on julkisesti tiedossa, että on tehty niin käytetty ihmisiä hyväksi ja manipuloitu ja vaikka mitä ankaruutta tapahtunut, mutta tota, niin se on tässä ammatissa, koska tämä on niin suuri tämmöinen niin kuin inhimillinen ammatti, joka on välittömässä yhteydessä elämiseen ja olemiseen, moraaliin, emotioon ja empatian ymmärtämiseen, niin tämä ammatti on todella, todella tärkeä foorumi sillä tavalla pitää lapset turvassa ja antaa heille mahdollisuus olla ihan mitä vaan ja antaa heille oma mielipide ja ääni. Niin, tässä leffassa varsinkin meidän sanotaan nyt päälapsinäyttelijä, tämä pieni Emilia, 4-vuotias, vei varmasti kaikkien sydämen. Ja hän oli ihan yksi uskomattomimmista lapsinäyttelijöistä, jotta kukaan on koskaan saanut tehdä töitä. Meistä tuli ihan hyvät kaverit ja tota noin, niin hän oli kyllä suuri sydän koko pieni tyttö. Joo, aivan varmasti siis. Niin kuin oikein hämmästeli, miten niin kuin ihana roolisuoritus hänellä ja niin kuin, meillä kotona pari vuotta vanhempi ehkä tytär, mutta siis niin kuin hyvin tuli mieleen sellainen, että vau, miten niin kuin mahtavasti pystyy tuossa iässä jo niin kuin tekemään tollaisen niin kuin roolin. Joo, toki lapselle se on ehkä enemmän juuri sellainen näyttelee, ei tarvitse näytellä niin sanotusti, kun vaan kokee ehkä itse enemmän näitä, mutta siis todella, todella loistava roolisuoritus ja se jotenkin välittyy se hamsterin ja hänen roolihahmonsa niin kuin se ystävyys ja miten niin kuin, kun muut ihmiset vähän katsoivat, että mikäs tämä outo mies onkaan, niin lapsi pystyy ihan eri tavalla ottamaan niin kuin huomioon ja tulemaan sellaisesti hienosti mukaan, että hei, tämä on hamsteri ja se on tämmöinen todella, todella hieno. Vähän infantiili ukko tulee sinne, niin se on samalla tasolla. No, kyllä. Todella, todella muutenkin kaunis elokuva. En ollut aiemmin niin kuin tietoinen, en ollut lukenut kirjaa ja nähnyt aiempaakin sovitusta tässä. Mielestäni oli joku TV-sovitus tehty aiemmin. Joo, ja niin kuin siis
Todella hieno roolisuoritus ennen kaikkea. Peter, mahtavaa. Kuten sanottua, meikäläinen on fani ja tämä teki heti sellainen, että oikein niin kuin yllätti, että hei, tämä on niin kuin todella niin kuin kaunis ja semmoinen koskettava, lämminhenkinen elokuva. Ja sitten tietenkin myös siinä, kun siinä on kylmää talvea tulossa ja nyt joulukuu, yllättävän kylmä joulukuu meillä täällä, niin tulee vähän semmoinen heti mieleen, että jaha, pitääkö se alkaa varautua talven varalta. Joo, kyllä tämä on niin kuin päivän polttava leffa. Kyllä, ehdottomasti, ehdottomasti. No miten sitten tällaisesti koronan jälkimainingeissa tai korona-aikana oli tehdä erilaisia tuotantoja? Miten ne näkyy tämä pandemia-aika? No tietenkin silloin ei tehty aluksi mitään. Mm. Mikä tietenkin on ihan kauhea isku. Ja sitten jos jotkut instanssit eivät esimerkiksi ymmärrä, että miten paljon se vaikuttaa koko niin kuin tätä alaa, mutta sitten ihmisten mielenlaatu ja kaikkea semmoisen, jos ei tule tämmöistä aika tarpeellista viihdettä ja viihtyvyyttä ja ajatuksia, niin totta kai se on siltä kannalta jo heti hirmuisen vaikeeta aikaa, mutta sitten kun sait taas alkaa tekemään, niin mulla oli ensimmäinen juttu, oli kun mä asun tuolla Ranskassa, niin oli tämmönen Netflixin tämmönen motion caption, tämmönen animoitu juttu, mikä me tehtiin tuolla Pariisissa, ja se oli mielenkiintoinen, että siellä oli niin tiukat, että meillä oli tämmönen ulkona liikkumiskielto sillä monta kuukautta ja näin, ja sitten kun tuli tieto, että me tehdään se juttu ja tuotanto aloitetaan, niin ei kauhean ekologista ehkä, mutta ne lähetti mulle auton Pariisista hakemaan mut sinne Pariisiin, ja sitten siellä oli hotelli, joka oli tyhjä, vaan meillä 4 näyttelijälle. Mm. Ikkunat oli pimenetty ja ne toi sinne hotelliin ja ohjas huoneeseen. Silloin oli vielä niin kuin viikko sitä aikaa tai niin kuin ulkon liikkumiskieltoa. Niin sitten, että joo, että tässä on sun huone ja 2 päivän päästä niin sä voit vaihtaa toiseen huoneeseen, että sitten ei käydä välillä siivoamassa. Mm. Sitten me ei nähty siellä ketään oikeastaan siellä hotellissa. Ja sitten aina auto tuli hakemaan ja sitten takas hotelliin. Että se oli aika karmivaa tehdä, ja työpaikalla sitten studiossa kaikilla ryhmällä niillä oli semmoiset hazmat, tämmöiset niin kuin valkoiset rikospaikkatutkija paperipuvut päällä ja naamasuojukset ja pleksit, ja sitten me oltiin näyttelijänä, tietenkin ei meillä ollut mitään siellä voinut olla. Et se oli hyvin hyvin hämmentävää, mutta mielenkiintoista tietenkin kaikkea tulevaa ja sitä hetkeä varten, että näyttelijähän kokee tietenkin kerää kokemuksia näin, että se oli niin kuin tekotapana, se oli aika hätkähdyttävää, ja tietenkin sitten kun on tehnyt muutamia elokuvia tässä näin, niin sitten kaikki tuotannot on suhtautunut vakavasti tähän niin kuin pandemiaan ja virukseen ja näin poispäin, mutta jotkut tuotannot suhtautuu vähän testaamiseen toisella lailla kuin toiset, että jos sulla on oireita, niin älä tuu, et sit testaa, mutta esimerkiksi mä olin tuolla Englannissa, mä tein tänä vuonna 3 elokuvaa vähän ympäriinsä, tuolla Englannissa me tehtiin semmoinen mielenkiintoinen Rooman aikainen keltti soturi elokuva, niin siellä me jouduttiin testaamaan joka päivä. Mm. Et se on vähän kuluttavaa, mutta se on tietenkin mieluummin niin kuin, että koko ryhmä sairastuu ja koko homma kaatuu. Ja näinhän se pitää mennä, että kaikkien pitää ottaa niin kuin vastuu normaalissakin elämässä. Että varsinkin meidän alalla, niin jos joku tulee sairaaksi, niin sitten loppuu kaikki hommat. Tämä ammatti on nimenomaan henkilökohtainen ja läheinen ja tällä, että tämä on hyvin veitsenterällähän me ollaan koko ajan, mutta se on, tämä on, kuvaa sitä, että me yritetään tehdä eläviä asioita, elävää viihdetaidetta, ja me ollaan niin kuin, tämä on meidän ammatti, mutta semmoista se on, kyllä. Maailma muuttuu ja me mukana.
Näinpä. No kysytään vielä viimeisenä kysymyksenä, että tuleeko käytyä elokuvissa? Onko aikaa käydä oikein elokuvissa katsomassa leffoja ja mitä olet ehkä viimeksi nähnyt? Mä oon suuri elokuvateatterifani. Viimeksi nyt on kyllä, siitä on kyllä aikaa. Mä oon ollut sen verran liikkeessä ja on ollut tota... Mitähän, mikä se olisi? Mä en itse asiassa muista. Se on tämän vuoden puolella, mutta minkä mä katsoin? Nyt mä en muista kyllä. No ei, ei, ei. Tänä vuonna on ollut huono tota hetki. En ole käynyt tänä vuonna kyllä leffossa. Joo. Kerran. Aivan. No mites, tuleeko sitten katsottua ehkä jostain suoratoistopalvelusta jotain? Joo, kyllä aika paljon tietenkin sillä. Ja kun on reissun päällä, niin sitten... Totta kai noita sarjoja tulee ammattillisesti, ammatin vuoksi katsottua ja tota, tietenkin jotkut on tosi mielenkiintoisia ja jossakin on joku tota näyttelijä tai porukka, jota ihan ihailee ja tota, näin poispäin. Että tietenkin kun tekee paljon koekuvauksia, niin sitten katsoo esimerkiksi jotain sarjoja, mikä se tyyli on ja se on ehkä semmoista aika paljon ammatillista suhtautumista ollut. Mutta tota noin, joo, en valitettavasti nyt muista, täytyy sanoa, että pitää alkaa miettiä, että mikä se olikaan se elokuva. Mutta ehkä tässä on joku hetki nyt, ensi vuonna varmasti kyllä pääsee katsomaan. Että tuota, kun mä asun tuolla Ranskassa, niin siinä on vähän semmoinen, että meidän lähellä ei ole ihan semmoista. Tietää, no, on 10 kilometrin päässä, mutta sinne pitää erikseen sitten oikein ajaa, lähteä oikein sillä tavalla. Eikä se 10 kilometriä tietenkään hyvä asian takia niin kuin mikään. Matka, jos tekee semmoisen kerran viikossa tai tällainen näin, mutta niin meillä on yleensä Ranskassa, niin ne on lupattuja. Aivan. Ja mä en hirveästi tykkää katsoa, että version originale, eli VO, niin niitä siellä lähellä on Marseissa, on tai tällaisessa teatterikompleksi, missä on, mutta meillä on vähän matkaa, niin se on aina semmoinen pikkuinen projekti, kun lähtee sinne päin ruuhkasajalle. No. Mutta tota, niin, ranskalaisia elokuvia tietenkin katsoo sitten omalla kielellä. Mutta mieluummin näet sitten kansainvälisiä elokuvia katsoa sillä kielellä, millä ne on tehty. Nimenomaan. Se ei ole mikään puolustus, että ne on käynyt, vaan niin. Pitäisi vähän potkea itten takapuolella. No mutta se kuulostaa hyvin mielenkiintoiselta. Elokuva reissu oikein, lähtee oikein ajan kanssa sitten elokuviin. Ja... Se on aina mielenkiintoista, se on aina hyvä kokea. Toivottavasti niin kuin, ihmisten kanssa, koska se nauru ja ne tunteet siellä leffateatterissa niin kuin kollektiivisesti koettuna, niin se on se, millä tavalla leffa pitää kokea. Kyllä. Tai isolla porukalla perheen kanssa. Näin on. Kotona, jos on nyt semmoinen hyvä telkkari tai jopa kangas heijastettava, niin se on ne omat. Kyllä. Kiitos oikein paljon, Peter. Kiitos. Semmoinen haastattelu. Oli todella mukavaa päästä juttelemaan tästä Hamsterit-leffan tekemisestä. Haastateltavat kaikki ne, eli nyt tulee 3 haastattelua. Kaikki ne oli todella mukavia haastateltavia ja heidän kanssaan oli mukava jutella tästä ihastuttavasta Hamsterit-elokuvasta. Ja todella iso suositus ensinnäkin tälle leffalle, käykää katsomassa Hamsterit, kun se tammikuun alussa tulee elokuvateatteriin. Tämä on juuri sellainen leffa, mikä kannattaa käydä katsomassa leffateatterissa. Sellainen oikein hyvän mielen elokuva ja todella harvoin ehkä näkee tämän tyylistä elokuvaa. Siis todella iso suositus ja todella mukava päästä juttelemaan tämän leffan tekemisestä näiden herrojen kanssa myös muista leffoihin liittyvästä asioista, niin oli todella mukavaa. Ja tuttun tapaan, jos katsot tätä YouTuben puolelta, pidit tästä, pistä peukkua, pistä kanava tilaukseen, muistutukset sieltä kellosta päälle. Näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Nyt tulee paljon leffa-arvostelua, sarja-arvostelua, ennakkofiiliksiä, haastatteluja. Kaikenlaista tulee, joten kanava tilaamalla se aina tiedät, koska tulee uutta sisältöä. Se tietenkin auttaa aina kanavaa kasvamaan, eli oikein iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Tämän lisäksi täytyy tietenkin mainita ugly cookiet, nuo herkulliset, ihanat, suussa sulavat, jenkkityyliset soft baked cookiet.
Ja jos sinä haluat vaikka ostaa pukinkonttiin näitä herkullisia kuukieita, niin mene akli.fi-verkkokauppaan, käytä koodia leffamedia, niin saat 10% alennusta näistä herkullisista kuukieista. Ja ne toimitaan sinulle vielä kotiovelle asti. Nyt kannattaa tilata, jos vielä aiot saada jouluksi nämä herkulliset kuukiet pukinkonttiin. Tai sitten nostat vaan myöhemmin vaikka itselle mutusteltavaksi. Sen lisäksi täytyy tietenkin aina mainita Suomikassu, eli suomikassu.fi. Verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen vaikka kasan 4K-leffoja. Sieltä löytyy legendaarisia 4K-leffoja, löytyy uudempia 4K-leffoja ja aimoannos kaikenlaista. Toki sieltä löytyy myös Blu-rayta, DVDtä, löytyypä sieltä vähän VHS-kasetteja. Ja kun käytät koodia leffahullu, niin saat 5 € alennusta, kun tilaus ylittää 60 €. Mutta sehän nyt ei paljoa ole, se on pari hassua 4K-julkaisua, tai jos siellä on hyvät tarjoukset taas vaihteeksi menossa, niin sieltä voi löytää aimoannos leffoja halpaan hinta. Ja sen lisäksi vielä käytät koodia leffahullu, niin saat vielä 5 € sitten pois, kun ostokset ylittävät sen 60, niin mikä sen mukavampaa. Ja laittakaa leffahullun somekanavat haltuun, Instagram, Twitter, Facebook-sivusto. Tulkaa Leffahullut ryhmään Facebookissa, se on mukava ryhmä kaikille leffa- ja sarjahulluille, saadaan mukavuutella leffoista ja sarjoista. Tämän lisäksi teen Marvel Podcast Suomea Ossi Kuvakarjun kanssa, siellä juttelemme Marvelin leffoista, sarjoista, sarjakuvista, kaikkea mitä Marvel on, eli YouTuben puolella sekä myös eri audiopalveluissa. Ja tämän lisäksi kuuluu Leffamedian, leffamedia.fi on sivusto kaikille leffa-sarjahulluille, kaikille, jotka haluatte aimoannoksen leffoihin ja sarjoihin liittyvää sisältöä. Meillä on yli 30 sisällöntuottajaa siellä, jotka juttelevat eri leffoista. Eli ennen kaikkea he ovat leffafaneja, jotka pitävät leffojen ja sarjojen katsomisesta ja niiden arvostelemisesta, tekevät podcastia, YouTube-kanavaa tai sitten blogia. Ja jos haluat kuulla vaikka arvostelut Hamsterit-leffasta, niin kirjoitat sinne hakukenttään Hamsterit, niin näet sieltä sitten, ketkä kaikki muut ovat leffan nähneet ja arvostelleet, ja voit katsoa muiden mielipiteitä, ovatko he eri mieltä kuin meikäläinen vai samoilla linjoilla. Ja sen lisäksi sivustolta löytyy uutisia, huhuja, trailereita, haastatteluja, muitakin kuin meikäläisen tekemänä, ja sieltä löytyy kaikenlaista muutakin leffa- ja sarjaista sisältöä. On siellä vähän juttua videopeleistäkin, eli vähän kaikille kaikkea. Sieltä pääsee kätevästi ihan Aklikuukin verkkokauppaan. Voi tilata siellä leffamediakoodilla 10% halvemmalla itselleen kuukieita, ja sen lisäksi sieltä pääsee kätevästi katsomaan myös Leffamedian YouTube-kanava, jossa sitten eri sisällöntuottajat puhuvat eri leffoista ja sarjoista ja niin poispäin. Ja sieltäkin löytyy haastatteluja. Eli kannattaa käydä katsomassa Leffamedian YouTube-kanava. No niin, mutta tämä oli Leffahullu-podcast tällä kertaa. Mahtavat haastattelut. Hamsterit-elokuvan arvostelut tulee myös myöhemmin kanavalle, joten kannattaa pitää silmällä ja kuulolla kanavaa, jos haluat tietää meikäläisen mietteitä tästä leffasta. Ei muuta. Ensi kertaan. Se on moro.